ensimmäinen vauhdiltaan, eli Viivi olisi tässä erässä ollut tuolla äskeisellä omalla ajallaan kakkonen. Rima noussut 4-3-5, Elina Lampela toinen hyppytään karsintaan, ensimmäinen meni hienosti yli ja menee ilmavaltti myös tämän korkeuden 4-3-5. Hän oli itse luottavainen ennen karsintaa ja sanat tuntuvat pitävän paikkansa. Lampela kaksi ensimmäistä hienosti yli. Erittäin hyvin tulee juoksu ja kun juoksu tulee hyvin eikä ohjaudu liian lähelle, niin kuin hänellä joskus tuossa käy, kun juoksu tulee hyvin, niin ponnistuspaikka tulee liian lähelle. Optimi paikasta ponnistus ja todella hyvä puhdas ylitys. Ja näin avaa kilpailun myös Vilma Murto. Aloituskorkeus hänellä siis 4.35, jätti 4.20 väliin. Euroopan mestari. Tästä se lähtee. Nitali Jahti. Ja selvittää karsinanne ensimmäisenne korkeuden hienosti. Paketti on kasassa. Se oli tunnusteluhyppy tähän suorituspaikkaan ja nyt on kisa avattu. Niin kuin nähdään, niin väliä on joltisenkin verran. Sinne olisi melkein niin kuin Tuomas Rajamahti riman välissä. Siinä oli ilmaa välissä.